Joo, tervetuloa. Shottimatsin äsken mä pelasin pelin kanssa ja hävisin pelin, vaikka aloitin siirrolla G4. Joku voisi sanoa, että sen takia hävisin, mutta ei oteta siitä nyt niin tosissa. Totta. Nyt on tuota peliä, vaihdetaan värit ja sitten pelillä on valkoiset, joutuu miettimään eka avaussiirtoa ja tai ekana painaa kelloa, että tässä on mustalla etu, että vielä aloittaa. Mutta ei muuta kuin onnea, peli meni kuitenkin ja lähettää tosta se, joka osaa ehkä röntikin laittaa. Se vähän varastaa. Niin, avaparat lähtee. Tämä ei mikään eri, mutta pelastamme Denillä D5, tämä on ihan uusi. Jarka Vastaan on se kyllä Daamin kanta. Sehän on erittäin jännittävä. Vähän muistan, että mä oon joskus pelannut sitä sua vastaan. Ai niin, sekin vielä. Meillä oli joku turnauspeli siellä vuonna 1 ja 2. Adam ja Eva aikaa, mutta Ratchet 3. Hei, tähän voi tuolta alkaa. Mä en ole pelannut tätä taas ehkä 10 vuoteen, mutta nyt taas muisti virkistyy ehkä. Tuosta on niin hyvä. A4 oli just se, mitä mä toivon, koska se on huono. Ai se on. Tai ei oteta siitä paineita, mutta jos nyt muistaa, miksi se on miksi huono. Se on vaan. Niin, jos oli tää varmaan. Joo. Kaikki neljä on mitään aikaa miettiä. Joo, niin. 422 näyttäisi olevan vielä. Tässä on semmoinen, että siinähän sä luulit saa olla sotilaan, kun pidän. Onneks tosiaan pidän loppua? Ratsoa 5. Ratso reunaa teon huippuun. Se on uusi sanonta. Tämän pelin jälkeen ruvetaan puhumaan siitä, jos se ei enää hiekassa, vaan se on huipussa. Joo, ratsoa 3 kannattaa. Tuntuu vähän tyhmältä. Nimenomaan, se tuntuu tyhmältä. Eikä pelkästään tunnu, vaan se voi sitten ollakin. Ja tämä vähintään tuntuu tyhmältä. Ymmärrä yhtään, mitä on tapahtunut. Tää on aika vaikea. Tää on C3. C3 ei saa pelata. C3. Niin mä voin pelata, anteeksi. Joo. Mä tykkään tästä yhtään. No niin, hyvä. Mulla ei myöskään aikaa. Avausyllätys on suorastaan shokaissut pieni. Ja täältä tullaan. Kyllä ratsu B3 avauksessa mustilla. Ei ole ihan joka päivä sitä näin. Pumppupuolen kehitys on aivan olematonta. Nyt lyhyen uhraus, pieni uhraus. Uhrattiin vähän nappulaan. Oi, se vei sen daamilla pois. Nyt tuli aikamoinen shadow. En ole se syömässä. Joo. Se on tärkeä sanoa, ettei toinen rupee heti protestoimaan. Äsken voit ilman kuninen tartunut yhdessä valkeampia. Niin, se on hyvä logiikka. Se oli vasta vaan ainakin yhden daamin antaa. Mutta kvali voi olla pahempi. Se voi olla pahempi juttu. Valinta. Sulla ei ole aikaa. Se kuulostaa. Se on kuin musiikkia korvilleni. Nyt mä haluan saada mun nappuloiden. Mä haluanko saada? No hyvä, kun siitä jalalla, niin sitten pääsee käsillä nopeammin painaa kelloa. Suosittelen. Ihan tää on just niin. Kuulostaa hyvältä. Kuulostaa hyvältä. Ei kai sun pitäis kättykätä. Mulla on vaan tää mun kukku vähän keskellä kaulun, sulla ehkä. Joo, tuo on hyvä, että lähtee hypätään nappuloiden yli. Daami D1. Aitsi tehdä jonkun daamilla linnoituksen? Ei, mä menen takaisin alkusukkuun. Ai jaa, no se on varmaan tosi järkevää. Joo, nyt on tätä aika voittaa. Mua auta, kun ottaa aika voittaa. Tätä mä en oo saunut. Mutta ei oo mikään suissa, niin ne oma. Toi on hyvä. Lähetään siitä, katsotaan sit sen jälkeen muuta. Mitä siinä jäikään suissa? Mutta ensin sanotaan, että ei mitään ollut syyssä. Toi. Se on hyvä, että se ei pysähtynyt siihen kuin yhden ruudun päähän, että se sitten olisi ollut aika huono homma. Näin olisi päässyt.
Vainola nappuloitava. Realisoidaan. Lähetillä se, että hoppo. Mullahan on torni. Avoin linja. Näin. Torni enemmän, mutta sitten kun on tuommoinen lähetti vähemmän. Se on kyllä aika pirullinen toi lähetti kyllä, että siinä voi olla. Tämä on vaikka semmoinen kaukainen, että voi siirtää sitä meidän vähän ajalla. Hyvä. Mitäs me tuolla mun ratsukat tee? Saatko tässä alkaa miettiä? Vähän enemmän aikaa. Joo. Mutta. Musta on siitä. Oi, nyt meni. Sä puhuit, ylipuhut. Mulla on vaan enää kuin 10 sekuntia enemmän. Se on aika huolestuttavaa se. Nyt voi tekemään Matti. Matti Planet on kyseessä. Lähtee kolautus. Lähtee kolautus. Kolisee. Mutta missä pää kolisee vai mikä täällä kolisee? Se on, jos olet päättänyt, niin ratsilla EQ. Se on EQ, se on usein näissä. Ora, ruutu. Nyt on hirveän pitkä matka tänne. Nyt on pitkä matka, jes. Mulla on aika lyhyt matka. Ai. Noin, oho. Sitten se miettikin vähän, että mitä tästä voi tehdä. Niin. Voi lyödä tuonne. Voi, mä voin. Ei viisi, aina hyvä. Niin, joo, toi lähetti on aika ärsyttävä. Okei. Toinen, tuossa on toi sotilas, se blokkaa sun peliä. Jaman. Torni, oi, nyt se lähtee tuntemaan. Ihan ihme hyökkäys. Ota tosta selvä. Onks toi desperetti näkyy? Au! Alarivi heiluu. Voi sattu. Takasin kotiin. Sulla on tää teemana kotiin paluu tässä selvästikin. Teemana kotiin paluu. Joo. Muuten ei ole hyvän näköinen hyökkäys, jos olisi yhtään nappua, kun mä vielä hyökkätään. Joo. Se on totta. Kaksi lähettiä käy hyvin nopeasti, kun tuo torni vähemmän. Lyhyeksi. Voi. Mitähän se on siinä? Se on nyt hätäviä. Nomaan ei oo mitään hätää. Oma. Tätä on nopeasti siirtetty aika loppuun. Voi lähetti Jemmaa. Jamma. Sinne kaavassa, jamma. Sieltä oli nopea siirtetty. Jemma, eikö jamma. Joo. Sinne. Jamma. Ei se. Yritetään epätoivoinen kakkosivihreä. Mikä toi oli? Mistä toi tuli oikeesti? Ei oo todellista. Tässä on ehkä vielä jotain peliä. Mitä ihmettä täällä tapahtuu? What is going on? Shadow! Noin se suojaa. Kiitetty just joo. Hyvää joulua. Onks se? Onks se mun mielestä? Joulua. Joo. Tää nyt oikein mennytkään ihan niin nappiin pytille. Mutta eikö se ole tää kiinnitys? Kiinnitys oli se teema. Tää kiinnitys. Tää ihan se uutta asia. Mitä sä juoksut tän mua tähän? Sä juoksut tän mua selvästi. Näin sen saa.
naistia. Siis hetkinen, missä on mukseetta? Eikö tuollahan se olikin? Ei tollasii! Aika. Loppuasema on varmaan tasapäin. No mä just syötin tässä nappulaan. Voi tehdä häpäinen sakkisista. Ilman tätä syöttöä, niin voisi sittenkin olla tasasta. Sykkä 130. Onko? No mulla on varmaan enemmän, mutta mulla ei vaan mittari. Kiitos, kiitos pelistä. Huh.